No niin, nyt taas vähän aikaa kuuluu. Joo, no niin se voi olla, että... Mitään kiviä. Nein. Ei uskalla vetoon päällä, mennään vetoon. Tiukki.
Ei kuulu puhelimista mitään. Kummalla puolella? Elä on jo! Talo ja kapu ja silta ja oikealle sitten taipuu. Meni mykäksi tuo perkele. Radi. Mitä? Meni tuo radio mykäksi. Joo, kyllä.